Se oli niinku outo, että mä olin niin herkässä tilassa, tiedätkö, kaikki ihan ihmeasiat jotenkin rupes herkistämään. Niinku siis, tuli, että mä kuulin niinku Arttu Viskarin Mökkitie-biisin. Ja jotenkin ensimmäinen ajatus oli silleen, että tässä on kyllä niin syvällinen sana. Silloin mä tajusin, että nyt on aika mennä lääkäriin. Monitori voi laittaa pikkasen kohdalla. Kiitos. Niin ja mä menin, mutta siis kun jotenkin lääkäritkään ei oikein niinku tiedä, mikä mua tavallaan vaivasi. Tai niinku mä sain kyllä tukea Kelalta. Ei ihan näin kovasti, kiitos. Tukeeks tää tätä esitystä minun ja miksaajan keskustelua? Ihmiset odottavat jännityksellä, saavatko he monitoriäänen kuulla? Ei ollut mökkiä. Mitä ei ollut? Mökkiä. Tykkiä. Haloo, päivää. Siellä oli joku ammattimiksaaja nyt takana. Ai, meillä ei ollut scradass trykkiä. Se on hyvä. Missä helvetissä mä olin taas tässä. Kiitos. Confusion uploadit. Mitä helvettiä tapaa? En tiedä, taputetaan. Se on hyvä. Sillä on ennenkin päästy eteenpäin.